Kärpät ja Jokerit hakivat paremmuutta voittomaalikisasta ja ratkaisijaksi nousi lopulta yllätysnimi. Tasaisesti edenneessä taistelussa nähtiin myös uusia maalintekijöitä, kun Kärppien 17-vuotias superlupaus Joonas Donskoi vei uransa ensimmäisellä liigaosumalla kotijoukkueen 1-0 johtoon. Jokerien 18-vuotias Teemu Eronen puolestaan vei liigauransa esikoisella joukkonsa 3-2 johtoon päätöserässä. Pekka Saarenheimo kuittasi Kärpät vielä tasoihin ja maalittoman jatkoajan jälkeen edettiin voittomaalikisana. Paremmuus ratkesi vasta 8. parissa, kun kärppäpuolustaja Juho Jokinen iski kiekon Juuso Riksmanin selän taakse.